Voi vittu! Lemminkäinen on allekirjoittanut sopimuksen toimitilojen rakentamisesta Tampereen postalo-kiinteistöjen yhteyteen. Siinä meni mun soppari, saatana! Saatana, sunnuntai pilalla. Hyvää vapaapäivää vittu kerran vuodessa. Minä duuni vittu. Petsku soittaa. No moi kulta, muistatko hakea äidin sädehoidosta? No ainahan minä tietty. Tässä just ajellaan manskuuta himaa päin. Okei. Viittikö antaa sille puhelimen? Ei se nyt joudu puhumaan tässä, että sädetti kato vähän liikaa, niin 10 kilo jeevertiä tuli sieltä ja säteilyannosta siis. Ja eukko nyt ihan taju kankaalle. Parempi antaa kato nuukkua vähän. Ei herra jumala, niitä siinä lääkäreitä. No, oliko sulla jotain tärkeää kun soittelit? Niin, minulle tuli vittu lehti koteen, että Lemminkäinen vittuilee käämejä ja vittu kondensaattoreita pitää tilata, niin olisiko se Mastercardia sitten? Pete, usko jo, noi sun hölmöt viritelmät ei vaan toimi. Missä mitä vittua? Minä automaatioinsinööri saatana. Pete, sinä oot auton asentaja. Ja entäs vittu sitten? Valmistui huippuarvosanalla Oppisopimuksella. Vittu! Ite vittu syöpäinen mutsi Arvasin, et sä et hakenut sitä. Satana, mitä tässä kerran Pete! mikä kun vittu Lemminkäinen vittu Jounin kauppa laittaa Pete, kuuntele, mä laitan sulle luottokorttinumeron tekstarina, mut saat luvan pitää vapaata ja vahtii kissaa tänään. Mä menen illalla Aino ja Emmin kanssa jouluostoksille. Joo, no vittu pidä kiva vittu. Minä oon täällä himassa sit saatana vittu kissan kanssa. Vittu! Kyrpä saatana nyt laittaa vittu töihin! Ai voi, ei vittu voi olla puuta! Katso! Voi saatana vittu! Moro! Aarista, oletteko tietoinen mikä tähän tulee? No on tää mun työmaa! Alright, mulla on tässä piirustukset, kato tästä tulee hyvin simppeli. Vittu hieno! Onks tää sun vai sun pois piirtämä? Jääkaapin oveen laitan tänne, onks se ihan sun mielestä ok? Siis mitä sanoit? No siis minä tein niinku piirustukset sanoo. Okei, mut tilinumero on varmaan ihan sama mikä Lemminkäinen mulle ilmoitti, eikö vaan? Minä laitan sinulle uuden numeron, tää on puuhamies Pete toiminimellä nykyään. Okei, sellainen vaan. No mä pistän sulle tilit tulemaan. Työn iloa, Pete. Työn iloa ja... Vittu pasket piirustus! Vittu! Yhtä vittun helppo koota kuin vittu kindermunat törssä! Vittu! 80 wattia, vittu, no voltteja saatana, 80 volttia, vittu 240 kestää ainakin. Vähän ruuvataan tosta noin saatana, kissailla mene sinne boksiin, ei jumalauta! Vittu, paska saatana! Muija vittu suuttuu ihan perkeleesti, vittu ei ollut mun kissa. Vittu mä olen mies!